Joo. Hei, hei, kaikki ystäväni. Suuri Spacely on täällä. Hyvät naiset ja herrat, pidättäkää aplodit. Etsi tulevaisuutta. Nostan ajan verkon. Se on kohtalosi. Selvä. Mene hakemaan se. Katsoit silmiini. Kohtalosi on nyt verkon takana. Valmiina lentoon lähtöön. Näet enemmän salaisuuksia kuin voit käsittää. Nopeasti käänny vasemmalle. Se on ainoa tie ulos. Hyvin ratsastettu, kaveri. Siinä lukee. Siinä kaikki. Voi ei, Peter, meillä on tekninen vika. Katso ympärille. Minulla on huono tunne tästä. Hei, laita valo tänne alas. Anna minulle. Ensi kerralla olet omillasi. En voi. Saapumistanne. Kiitos. Olemme iloisia voidessamme auttaa teitä kokeissanne, mutta pysykää istuimillanne kunnes...